Hei! Mun piti tehdä joka viikko tämmösiä vlogeja, mut arvatkaa teinkö viime viikolla. Tänään täällä on näinkin, tää niinku paistaa aurinko. Miettikää sitä. Ymmärrättekö, mä menin palauttaan pulloi. Okei, tää on vaan 65 senttiä. Mut mä kaupassa kävelin kassalla, etin kaikki mun taskut, ei löytynyt pullokuittia mistään. Mä olin silleen, että ihan mä oon hukannut sen jo. Mut nyt mä löysin sen niinku vaan instana. Niinku. Joo, Santtu taitaa soittaa. Santtu haluu mennä ostamaan kuulokkeita. Moro! Morjesta, mä oon sun pihassa. Mun pihassa. Niin, ja Santtu sai tasaisin kummeltaan ja se pitää nyt heti käyttää, se ei voi kotiin asti mennä. Mutsi tulee ja täällä on linnut, jäpät vaan chillaa. Kattokaa kuka tänne ilmestyi. Santtu, sano mo. Moi. Me mennään nyt ostamaan Santulle jotkut kuulokkeet. Juu. Sain satasen ja kävin törsäämässä kuulokkeisiin tällaisen Monster Ultraviolet juomaan. Mä ajattelin, että mä vaistan nyt tätä ultraviolettia ja myöhemmin otan noin kuulokkeet. Tää designi on tässä tölkissä. Aika hieno. Ei paha makusta. Siinä on hienot kuulokkeet. Laitan nää päähän. Tää tuntuu hyvältä ja sitten näissä on vastamelu-ominaisuus, joka tarkoittaa sitä, että mutsin nalkutus ei kuulu. Ken trolli vaan. Kattokaa! Olavi! Olavi on eeppinen jätkä. Hello! Mitä teette mun kaapissa vittu? Näis pitää olla kaikissa ostosten esittely. Nyt tulee ostosten esittely, gearit. Kerma, raejuusto. Tuo oli tosi vaikea valita, minkä raejuusto nostan. Siellä oli niin monta. Meillä on maksamakkara. Mä kelasin, että tällä kertaa ostan juustoa mun leivän päälle. Sitten mä menin siihen juusto-osastolle ja vaan tuijotin niitä. Et en mä vittu tiedä, mitä juustoa mun pitäisi ostaa. Banaanijugurttia. Te alatte varmaan saada ymmärryksen geareista, millä meitsi elää, mut ei se haittaa. Hei, täällä on toinen kermakin. Nyt teen jotain, mitä voi pistää. Masuin ja jam jam ja sitten striimaa maisumerkaaria. Näin me tehdään. Kello on kohta 2. Meitsi editoi tässä video, mut sit Vasavi laittoi, että tuu koosittariin, niin meitsi sitten lähtee koosittariin tästä. Pistin kesätakin päälle, koska eiks nyt oo kesä. Nyt on kesä. Eikö ookin kesä? Ihan varmasti on kesä. Ei riemulla rajaa, kun Volvolla ajaa. Niinhän se menee. Vähän on siellä bensat lopussa ja pilluvalo palaa, kun kuski on saanut tarpeeksi pillua. Se ei edes näy teille. Ei legit, ei näy mitään kuvioa tossa, mut siinä on semmonen pillun kuva. Yksi juttu, mikä Volvos vähän vituttaa, nää ihmeen valot, että turvavyö on irki. Et ne vaan vilkkuu ja pitää tommosta ääntä. Ja ne on vaan koko ajan päällä, niinku Mondeossa tuli sit, kun laittoi ykkösen päälle. Mut tässä autossa se on aina, vaikka olisi vaan ihan paikallaan. Onkohan toi Popo? Ei ollut Popo, se oli vaan Volvo. Se oli toinen Volvo vaan. No niin, katsotaan. Tänne päin meni mopoauto. Siellä se on. Ui, vähän lintassa. Mitä mopis, bro? Mitä mopis? Mun virallinen mielipide on se, että mulla pitäisi olla enemmän RGB:t, kun tuolla on tommonen pöydän alla. Se on ihan siisti. Ihan jees. Sitten tuolla menee toi. Kaikki aina kyselee, mistä on. Mut mä en tiedä, kun mä sain tän tuparilahjana ja se jätkä, joka antoi sen mulle, on saanut tän lahjana. Kun täällä on normilamput, niin vaihtais noi semmosiin RGB-pilkkuvalolamppuihin ja olis kyllä epin laittaa tänne parvekkeellekin. Nyt meitsi taas menee Vasaminkaa City Markettiin. ES-keissi salee, ES-keissi. Moro, kello on 3 aamulla ja meitsi kelas nyt mennä juoksemaan tonne ulos mettään pimeeseen, niin sit yönäkö paranee, jos on pimeässä. Sit kans huomasin, että noissa parissa edellisessä klipissä toivottu mikin johto oli ihan paskasti ja sit se rätisee. Toivotaan, että se häiritsi teitä tosi paljon. Kattokaa, siellä on kuu. Nyt se on meitsi. Meitsillä on toi kuu. Lisäksi mä vallotin tämmösen lumikökön. Nyt mä oon tän päällä. Tää on suorastaan eeppinen juttu. Kattokaa, kuin hyvät kamerat nykyään puhelimissa on. Täällähän on ihan pimeetä. Sanotaan puhelin. Otetaan kuva. Tää on tää ihmeen yökuvaus. Kattokaa. Tuo ihan kun ois päivä. Niinku mitä juttuja. Kattokaa, toi kuu näyttää ihan auringolta. Niinku mikä juttu, mikä juttu. Kökälee. Just vuorokausi vaihtui keskiviikosta torstaihin ja tänään on Pyrtsyn 18V-synttäri. Jotkut saattaa muistaa Pyrtsyn, se on ollut jollain, siis tosi vanhoilla jollain pupkivideoilla joskus. Kello on nyt joku 5 aamulla, tänään on tosiaan torstai. Meitsihän menee aina nukkuun silloin, kun aurinko nousee, koska se on optimaalinen aika mennä nukkumaan. Silloin, kun kaikki muut herää, niin meitsi menee nukkuun ja sit kun mä herään, niin ne on päässyt koulusta kautta töistä.
Hyvää huomenta. Huomenna on äijien ilta, mutta tänään meitsi menee äidin ja Santun kanssa grillaamaan. Joten lähdetään ajan vittu pälkäneelle. Joku nainen istuu tossa sen autossa ja kattoo kun mä kuvaan. Kattoo mua niinku hullua. Oli aika hurja reissu. Tuetta oli kusihätä paluumatkalla, mut ei voi mennä kuselle ennen kuin himassa. Itse on tehnyt tota yläasteesta asti, et aina jos piti käydä vessassa, niin ajoi vaan himaa. Heti kun pysty ajaan himaa. Joo, ja en oo vieläkään käynyt parturissa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Sano jotain hökäle. Sano jotain inspiroivaa.